Kirjastoauto Kustaa saapuu Tampereen muotialaan. Lumimyräkästä huolimatta pysäkillä odottaa jo monia asiakkaita. Lasten ja nuorten lukuinnon hiipuminen ei näy Tampereen kirjastoautojen kävijämäärissä. Eniten lainataan mun mielestä kuvakirjoja, lasten kuvakirjoja ja sitten sarjakuvia ja tietokirjoja, lasten tietokirjoja. Ne on suositumpia niin kuin lapsilla. Ja sitten ne helppolukuiset. Siinä on ne, mitä noilla lapset lainaa. Ja sitten tietenkin nämä iltapysäkillä lainataan noita DVD-elokuvia, niin ne. Ja sitten pelejä. Ja, ne on suositumpia. Kirjastoautoja tarvitaan erityisesti haja-asutusalueilla. Tampereella kirjastoautot kiertävät alakouluja ja tuovat kirjat koululaisten luo. Kyllä mä näkisin, että varsinkin isoissa kaupungeissa se lähtee niin kuin, näistä alakoulujen tarpeista ja siitä ikään kuin lukuharrastuksen tukemisesta siellä koulutiellä. Se on edelleen sellainen mukava ilmiö, että sen näkee, että kuinka innoissaan vielä tuollaiset alakoululaiset on siitä lukemisesta, lainaamisesta. Käytättekö usein kirjastoauton palveluja? No kyllä, 2 kertaa viikossa tulee tässä käytyä, kun tämä tässä kodin vieressä pysähtyy. Tämähän on niin kuin maailman mukavin paikka tulla. Tulla, että täällä niin kuin saa kirjat helposti, tästä voi palauttaa tänne helposti ja tämä on tässä kodin vieressä, niin mikä ettei. Jatkuvasti saatavilla olevista nettisisällöistä huolimatta Tampereen kirjastoautojen tulevaisuus näyttää valoisalta. Viime vuonna kirjastoautoista lainattiin 286 000 kirjaa. Lainojen määrä oli ennätyksellisen korkea. Tämä on Tampereella ihan niin kuin valtakunnallisesti suosituinta. Jos ajattelee näitä lainalukemia, niin missään ei ole kirjastoautoilla vastaavia käyttölukuja, niin kyllä mä olen sillä ihan luottavainen tulevaisuuteen, että homma jatkuu. Niin kuin tuossa äsken näytti sen laulumaan kadulla, että sellaisia mylläkkäpysäkkejä, että ei mahdu ihmisten liikkuun, että on paljon. Että kyllä kävijät on pysynyt samana mun mielestä 94 vuodesta lähtien, mitä mä oon tätä hommia tehnyt. Nämä lapset ja asiakkaat, kaikki tämä niin kuin kanssakäyminen ihmisten kanssa, se on niin kuin parasta. Tässä tulee niitä aika meidän opetuksessa. Jokainen pysäkki ja jokainen päivä on erilainen.